Ensimmäistä kertaa nähtiin Emmem-areenalla myös nelivetoinen G-ahtimella varustettu rallygolf kuljettajana Saksan Ervin Weber. Nelivetoisen golfin ensiesiintyminen Emmem-areenalla alkaa lupaavasti. Länsi-Saksan Ervin Weber jakaa kuudennen tilan Kankkusen kanssa. Tästäkin autosta saattaa tulla vaikka mitä. Weber on tässä vaiheessa osoittanut rallygolfin vauhdin ja kehittelytyön jälkeen on tästä autosta odotettavissa vakava uhka muille. Ervin Weber golfeineen koki kovan kohtalon. Hyvin alkanut kisa päättyi heti tällä aamun ensimmäisellä erikoiskokeella. Länsi-saksalaistehdas sai kuitenkin lähteä kotimatkalle hyvillä mielin. Auto oli osoittautunut kehityskelpoiseksi yksilöksi.